Kiitos, Harry. Tosiaan olen Laura Kvist, työ- ja elinkeinoministeriön yritys- ja alueosastolta ja sieltä rakennerahastot ja kohesiopolitiikka ryhmästä, mihin sitten myös nämä CBC-ohjelmat ja Venäjä-yhteistyö katsotaan kuuluviksi. Ja minun lisäkseni näissä asioissa yhteyshenkilönä on myös Petri Haapalainen, ja häneltä saa sitten tarvittaessa myös lisää tietoa. Tässä on ollut aika informatiivinen aamupäivä, niin mä pyrin pitämään oman esitykseni tiiviinä ja sitten jätän loppuun aikaa kysymyksille, jos niitä on. Eli tarkoitus on kertoa pääpiirteet näiden NECBC-ohjelmien valmisteluprosessista ja sitten tästä käynnistymisaikataulusta ja sitten muutama sana kustakin kolmesta ohjelmasta. Ja kyse on siis EU:n osarahoittamista ohjelmista, joita toteutetaan Suomen ja Venäjän raja-alueella. Ja tässä kartassa näkyy näitä ohjelmia on siis kolme kappaletta, ja tässä kartassa näkyy näiden ohjelmien ohjelma-alueet. Ja kuten huomaatte, niin tämä pohjoisin ohjelma, Kolartik-ohjelma, niin siinä on Suomen ja Venäjän lisäksi mukana sitten myös Norja ja Ruotsi. Ja nämä kaksi muuta, Karelia-ohjelma ja sitten Kaakkois-Suomi-Venäjä-ohjelma, on bilateraaliohjelmia Suomen ja Venäjän välillä. Kerron kunkin ohjelma-alueesta sitten hieman tarkemmin myöhemmin. Eli tässä lyhyesti ohjelmien valmistelusta. Ohjelmakohtainen valmistelu käynnistyi keväällä 2013. Ja kuten jo mainitsin, niin myös tällä uudella ohjelmakaudella tullaan toteuttamaan kolmea CBC-ohjelmaa edellisen ohjelmakauden tapaan, eli Kolartik, Karelia ja Kaakkois-Suomi-Venäjä-ohjelmat. Ja näissä valmisteluryhmissä Suomen keskushallintoa on edustanut työ- ja elinkeinoministeriö yhdessä ulkoasiainministeriön kanssa. Ja lisäksi sitten näissä ryhmissä on ollut mukana aluetason edustajat kunkin ohjelman varsinaiseen ohjelma-alueeseen kuuluvilta alueilta. Ja nämä valmisteluryhmät kokoontuivat 6 kertaa per ohjelma, ja lopullinen hyväksyminen tapahtui hiljaisella kirjallisella menettelyllä kesäkuun alussa 2015. Sitten Suomen kansallisesta käsittelystä näistä ohjelma-asiakirjaluonnoksista järjestettiin julkiset kuulemistilaisuudet ja ympäristövaikutusarvioinnista, samoin julkiset kuulemistilaisuudet helmi-maaliskuussa 2015, jonka jälkeen ne käsiteltiin alue- ja rakennepolitiikan neuvottelukunnassa ja raha-asiainvaliokunnassa keväällä 2015. Ja näiden myötä sitten ohjelmat vietiin valtioneuvoston käsittelyyn 11. kesäkuuta, jossa nämä ohjelmaesitykset sitten hyväksyttiin jätettäväksi EU-komissiolle. Ja EU-asetusten mukaan nämä ohjelmat oli jätettävä komission hyväksyttäviksi kesäkuun 2015 loppuun mennessä, eli juuri siihen ehdittiin. Ohjelmat sitten viimeisteltiin komission kommenttien pohjalta syksyn 2015 kuluessa, jonka seurauksena komissio hyväksyi nämä ohjelmat siten, että Karelia-ohjelma hyväksyttiin 17. päivä joulukuuta ja sitten Kolartik ja Kaakkois-Suomi-Venäjä-ohjelma 18. joulukuuta 2015. Ja näiden ohjelmien käynnistämisen edellytyksenä on vielä tällaiset ohjelmakohtaiset rahoitussopimukset, joista neuvotellaan paraikaa komission, Venäjän ja ohjelmiin osallistujien jäsenmaiden kesken. Ja nämä rahoitussopimukset on tärkeät siis sen takia, että nämä ohjelma-asiakirjat itsessään ei sido vielä Venäjää, joka ei ole EU-maa, vaan näiden rahojen yhteisesti puulattujen rahojen käyttöön Venäjällä tarvitaan vielä erilliset ohjelmakohtaiset sopimukset. Ja tavoiteaikataulu on se, että sopimukset saadaan allekirjoitettua syyskuussa 2016 ja sen myötä sitten ohjelmat käynnistettyä ja ensimmäiset ohjelmahaut avattua vielä tämän vuoden syksyllä. Ja se tulee EU-tason säädöksistä, että nämä rahoitussopimukset on allekirjoitettava tämän vuoden loppuun mennessä.
Muutama slaidi tästä NECBC-yhteistyöstä yleensä. Eli EUn ulkorajalla toimii yhteensä 17 ulkorajayhteistyöohjelmaa, joista 7 toteutetaan EUn ja Venäjän rajalla. Eli näiden kolmen Suomen ohjelman lisäksi kullakin Baltian maalla on oma kahdenvälinen ohjelma Venäjän kanssa, ja lisäksi sitten Puolalla on ohjelma Venäjän kanssa. Ja tätä yhteistyötä sitten säätelee EU-tason ENI-asetus, sitten ENI-CBC-toimeenpanosäännöt, sitten nämä ohjelmakohtaiset ohjelmointidokumentit sekä nämä rahoitussopimukset, joita nyt parhaillaan valmistellaan, ja lisäksi sitten Suomen kansallinen laki ulkorajayhteistyön hallinnosta. EU-tason strategisia päätavoitteita on 3 kappaletta, eli taloudellisen ja sosiaalisen kehityksen tukeminen raja-alueilla, yhteisiin haasteisiin vastaaminen, esimerkkeinä ympäristökysymykset, terveys- ja rikollisuuden torjunta, ja sitten 3. ihmisten, tavaroiden ja pääoman liikkuvuuden turvaaminen ja edistäminen. Ja näiden lisäksi sitten tämmöinen people-to-people cooperation, eli ihmisten väliset suorat yhteydet, on horisontaalinen tavoite, joka sitten läpileikkaa näitä 3 edellä mainittua strategista päätavoitetta. Ja näiden lisäksi sitten kukin ohjelma valitsi maksimissaan 4 ohjelmakohtaista teemaa tällaista 11 teeman listasta. Ja tässä on tosissaan nämä 11 teemaa lueteltu, ja näistä teemat numero 1, 6 ja 10 olivat sellaisia, jotka valikoituivat sitten näihin kaikkiin 3 Suomen ja Venäjän väliseen CBC-ohjelmaan. Eli jokainen ohjelma valitsi tuon liike-elämän ja PK-yritysten kehittämisen, ympäristön suojelu, ilmastonmuutoksen hillintä ja sopeutuminen sekä sitten rajojen hallinnan ja rajaturvallisuuden edistäminen, liikkuvuuden ja muuttoliikkeen hallinta. Sitten ohjelmien rahoituksesta. Eli hallinnollisesti tämä CBC-väline on ulkosuhdeinstrumentti, mutta sen rahoitus, nimenomaan tämä EU-osuus rahoituksesta, tulee 50% EAKR-rahoista ja 50% sitten ulkosuhdebudjetista. Näiden Suomen ja Venäjän välisten CBC-ohjelmien EU-rahoitus on ohjelmakauden alkuvaiheessa noin 82 miljoonaa euroa. Ja on mahdollista, että se nousee noin 138 miljoonaan euroon. Eli EU tekee vuoden 2017 aikana väliarvioinnin näistä ohjelmista. Jos siitä tulee myönteinen, positiivinen tulos, niin sitten näille ohjelmille allokoidaan lisää EU-rahaa. Ja sitten lisäksi kukin ohjelmaa osallistuva maa osoittaa sitten ohjelmille EU-rahoitusta vastaavan määrän kansallista vastinrahoitusta. Sitten jos mennään pohjoisesta etelään järjestyksessä, niin tässä on siis Kolartik-ohjelman ohjelma-alue. Ja Suomen puolelta siihen kuuluu Lappi, Ruotsista Norrbotten, Norjasta Finnmark, Tromsø ja Nordland, ja sitten Venäjältä Murmanskin ja Arkangelin alue ja Nenetsien autonominen piirikunta. Ja tässä on sitten kerrottu Kolartik-ohjelman yleistavoite, joka on edistää taloudellista toimintakykyä ja lisätä vetovoimaa alueella, jossa asukkaat ja matkailijat nauttivat arktisesta luonnosta ja jossa luonnonvaroja käytetään kestävällä tavalla. Ja tosiaan näiden jokaiselle 3 ohjelmalle yhteisen 3 teeman lisäksi Kolartik-ohjelmaan valittiin tämä tässä slaidissa numero 3, eli alueiden saavutettavuuden kehittäminen, kestävien ja ilmastoystävällisten liikenne- ja viestintäjärjestelmien ja verkkojen kehittäminen. Ja tämän ohjelman tällä hetkellä vahvistettu kokonaisrahoitus on 63,41 miljoonaa euroa.
jossa on mukana tämä EU-rahoitusosuus ja lisäksi Suomen, Ruotsin, Venäjän ja Norjan kansallinen vastinrahoitus. Ja edellisen ohjelmakauden tapaan hallintoviranomaisena jatkaa Lapin liitto, ja ohjelmalla on sivutoimipisteet Ruotsissa, Venäjällä ja Norjassa. Ja kuten näissä kaikissa kolmessa ohjelmassa, Suomen kansallinen vastuuviranomainen on työ- ja elinkeinoministeriö, ja Venäjällä sitten vastaavasti talouskehitysministeriö. Sitten juoksen eteenpäin, eli Karelia-ohjelma. Sitä toteutetaan Suomen puolella Pohjois-Pohjanmaan, Kainuun ja Pohjois-Karjalan alueella ja Venäjällä vastaavasti Karjalan tasavallan alueella. Ja tässä kartassa näkyy siis tummanvihreällä tämä varsinainen ohjelma-alue ja sitten vaaleanvihreällä on merkitty liitännäisalue. Karelia-ohjelman yleistavoitteena on ohjelma-alueen tekeminen houkuttelevaksi ihmisille elää ja työskennellä sekä yrityksille sijoittua ja toimia. Ja muista ohjelmista poiketen Karelia-ohjelmassa on sitten mukana myös tämä paikallisen kulttuurin edistäminen ja historiallisen perinnön säilyttäminen teema. Ja nämä teemat on tietysti hyvin relevanttia sen vuoksi, että ne ohjaa sitten sitä, että minkälaisia hankkeita näihin ohjelmiin valikoituu. Karelia-ohjelman vahvistettu kokonaisrahoitus on 43 miljoonaa euroa, jossa on tämä EU, siitä on siis puolet EU-rahaa ja sitten 25% Suomen ja Venäjän kansallista vastinrahoitusta. Hallintoviranomaisena jatkaa Pohjois-Pohjanmaan liitto edellisen ohjelmakauden tapaan ja sivutoimipiste ohjelmalla on Karjalan tasavallassa. Sitten viimeisenä ohjelmabudjetiltaan suurin ohjelma, eli Kaakkois-Suomi Venäjä ohjelma, jonka ohjelma-alue Suomen puolelta kattaa Etelä-Savon, Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson ja Venäjän puolelta Leningradin alueen ja Pietarin kaupungin. Kaakkois-Suomi-Venäjä-ohjelmaan valikoitui tämä koulutuksen ja tutkimuksen sekä teknologisen kehityksen ja innovaatioiden tukeminen teemaksi näiden kolmen muun jokaiselle ohjelmalle yhteisen teeman lisäksi. Ja ohjelman yleistavoitteena on edesauttaa taloudellista ja sosiaalista kehitystä, lieventää yhteisiä haasteita ja edistää alueellisesti tärkeiden toimijoiden liikkuvuutta parantaakseen rajat ylittävää yhteistyötä ja kestäviä edellytyksiä ohjelma-alueella. Ohjelman vahvistettu kokonaisrahoitus on 72,29 miljoonaa euroa, jossa on siis samalla tavalla kahden muun ohjelman mukana EU-rahoitusta ja sitten Suomen ja Venäjän kansallista vastinrahoitusta. Ja hallintoviranomaisena toimii Etelä-Karjalan liitto ja ohjelmalla on sivutoimipiste Pietarissa. Ja tässä on vielä sitten nettisivuosoitteet, joista löytyy lisätietoja kustakin ohjelmasta ja tämä ylin osoite on näille kolmelle ohjelmalle yhteinen sivusto, joka on nimenomaan tämä uuden ohjelmakauden valmistelua varten luotu sivusto. Eli sieltä löytyy sitten lisätietoa ja yksityiskohtia. Mulla ei tästä tämän enempää, mutta voin mielelläni vastata kysymyksiin, jos niitä heräsi. Joo, kiitos Laura. Tämä menikin niin nopeasti, että niin, kysymyksiä. Tosiaan nyt kun nämä ohjelmat on jo hyväksytty, niin kohta puoli meillä on koko tämän ohjelmakauden paletti käytössä toivottavasti. Näitä käydään jatkuvasti, näitä keskusteluja tästä näistä rahoitussopimuksista. Ja oliko se näiden ympäriltä, Petri oli, tai joo. Joo, siitä voisi itse asiassa pari sanaa sanoa, eli eilen oli
tämän asian tiimoilta kokous Brysselissä, ja seuraava kokous sovittiin sitten alustavasti toukokuulle. Eli kyllä tahtotila on nyt se, että tässä suunnitellussa aikataulussa edetään, ja että nämä sopimukset saataisiin tosissaan allekirjoitettua nyt tämän syksyn aikana, ja sen myötä sitten ohjelmahaut avattua.